Jumalauta! Vitun dorka! Perkele! Hatana! Jumalauta!
Ah. Hyvä. Painu vittuu, saatana! Painu helvettiin! No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Jumalauta! No niin, tattista tämänkertaisesta. Painu vittuu, saatana! Minun pitäis tuo pupiaakasta ihan kohtani. Painu vittuu, saatana! Jos sulla jotain on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Säkin kotiin.
mitä helvettiä? No mitä helvettiä? Ai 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 ai. Perkele! No voi helvetti! Vittu! Satana! Voi vittu! Satana!